Kuinka hienoa. Kasinoja, uhkapelejä, musiikkia. Voimmeko mennä Rivieralle? Miksi ei? Voi muumi. Meriseikkailu. Mennään jo. Oho, mikä paikka. Katsokaa oma uima-allas. 150 tuollaista. Mutta minulla on vain tämä. Muut vieraat ovat valittaneet tulvasta. Madame et Monsieur de Memin. Kaikki on niin vierasta. Kuinkas tästä saa vettä? Piilota meidät. Tämä on yksityinen niitty. Todella kaunis. Se tarkoittaa ei teille. Näytät todella upealta. Kiitos. Meidän pitää puhua. Ei nyt, muumi. Haluaisin kotiin. Mutta minulla on niin mukavaa. Uskotko heidän koskaan palaavan? Aika näyttää, kultaseni. Tämä se vasta on elämää.